Oikein paljon tervehdyksiä sinne kaikille Videospace-kanavan katsojille ja tervetuloa jälleen kerran seuraamaan uutta unboxausarvosteluvideoa. Eli mähän on muutaman näitä nyt tehnyt tässä 2026 vuoden puolella ja idea näissä ohjelmissa on se vähän niin kuin jatkaa sitä mun Videotalk-kanavan puolella tekemää unboxausta. Eli mullahan on ollut perinteinä se, että mä aina niin kuin unboxaan sen tuolla Videotalk-nimisellä mun englanninkielisellä kanavalla. Pistä kanavatilauksen, jos ei vielä ollut, niin läheskään aina mä en ole nähnyt niitä elokuvia. Mutta suomeksi näitä on tehnyt sitten näitä videoita sillä lailla, että nyt mä oon katsonut nämä elokuvan ja annan teille sitten oikein mielenkiintoisen arvostelun näistä. Ja kuten kuvasta näkyy, tässä on kyseessä Vinegar Syndromen paketti ja jos siellä on oikein tarkkaavaisia kanavan katsojia, niin muistatte sen, että mähän lopetin ton Vinegar Syndromen vuositilauksen. Olin tehnyt sitä 5 tai 6 vuotta sitä ennen, mutta lopetin sen kuitenkin tämän vuoden alussa sitten, että koin, että siellä ei nyt tule niin paljon kiinnostavia elokuvia, että mun kannattaisi jatkaa sitä 1 000 euron tilausta. Joo, se ei ole mikään halpa. Sitten ajattelin, että mulle kyllä riittää se, että mä voin ostella näitä sitten ihan yksitellenkin, kuten tavallinen kuolevainen sitten. Ja tässä nyt on tämän vuoden 2026 ensimmäinen paketti. Ja nyt sitten mennään katsomaan, mitä täältä nyt oikein löytyy sitten teidän katsojien pään menoksi sitten. Ensimmäisenä meillä on tässä tämmönen kuin tissielokuva Love Camp. Tää on Jess Francon elokuva. Onpas siellä nyt sitten, kyllä nyt onkin sitten semmonen K18 kansi tässä sitten. Eli Love Camp, eli Jess Franco nyt varmaan useimmille Videospace-kanavan katsojille ei ole mikään tuntematon käsite. Ja sen elokuvat on todellakin hit and miss, useimmiten tosi miss, eli tosi exploitatiivisia ja kummallisia elokuvia välillä. Mutta tämä kyseinen Love Camp-elokuva oli semmoinen, mitä en ollut aikaisemmin nähnyt, ja tämä on hyvin yksinkertaisuudessaan, se on semmoinen elokuva tästä joukosta naisia, joka sitten tämmöiseen, joku sotilasjuntta sitten kaappaa niin kuin heidän leiriinsä, ja heidän tarkoituksena on kouluttaa näistä kaapatuista naisista sitten tämmöisiä jonkin sortin taistelukenttä leikkikaluja sitten miessotilaille sitten, ettei heillä tule aika pitkäksi siellä rintamalla. Ja yksi näistä naisista sitten, joka oli semmoinen nainen, joka oli menossa naimisiin miehen kanssa sitten ja siinä häissä se kidnappattiin, niin se sitten vähän niin kuin rakastuu tähän tämän sissijoukon sitten tämmöiseen jonkin sorttisen johtajaan sitten ja about kaikki siellä näistä sissijoukoista naispuolista, ne on aina koko ajan alasti siinä, paitsi tämä johtaja sitten, tai siis naispuolinen kiduttaja. Se on vähän semmoinen Ilsa She-Wolf of the SS-tyylinen hahmo sitten se. Joo, ja lopussa oli ihan yllätystwisti sitten, kun no mä spoilaan sen nyt, kun ei kukaan varmaan tätä katso, niin tää meidän sankarinainen sitten, se mies tulee pelastamaan sitä, mutta se valitseekin sitten paljon mielenkiintoisemman ja vaarallisemman sitten tämän sissisotilaan, joka on sitten kaapannut, niin valitsee, että minä olen rakastunut sinuun, ja sitten se oikea mies on, että mene hänen luokseen, hän on ansainnut sinut tai jotain semmoista. Se oli vähän yllättävä twisti sitten. Siis perinteisin mittarein mitattuna ne ihan hevon paskaa, siis niinku tylsää paskaa, mutta tavallaan tässä niinku, jos sä osaat säätää aivot sellaiselle Jess Franco aaltopituudelle, niin se saattaa olla ihan antoisa kyllä. Ja kyllä mä pystyn osittain tekemäänkin sen, että tässä on niin paljon alastomuutta ja kummallisia musiikkikohtauksia tässä, että niin kyllä se nyt vierähti ihan hyvin. 79 minuuttia tää vierähti ihan hyvin, mikä tää elokuvan pituus, että jos tää olisi ollut niin kuin semmoinen joku 95 minuuttia, niin voisin olla ihan toista mieltä. Tällaisena mä annan tälle elokuvalle sitten, niin annetaan nyt 2,5 tähteä. Hommasin tämän Melusineltä, eli se on se Vinegar Syndromen se saitti, missä siis myydään aikuiselokuvia. Ei tämä nyt mun mielestä kyllä mikään niinku pornoelokuva ollut. Tai siis on se pornoelokuva, siinä on paljon seksikohtauksia ja alastomuutta. Ja ehkä niinku sillä hilkulla ollaan, että niinku meneekö tämä hardcoreen, mutta ei nähdä mitään siis lähikuvia tai mitään semmoista, niin tämä oli siinä mielessä turvallinen koko perheen elokuva kyllä. Mä en nyt sillä pistä tätä näytille, koska tässä
tisut tuossa kannessa sitten ja niin on tässä slipissäkin, mutta uskokaa se, että siinä on slipcoveri ja kannet sitten. Jatketaan vähän samoilla meiningeillä, eli hommasin sieltä Melusinesta sitten tämmöisen filmin kuin Debbie Does Dallas. Joo, ja oi saakeli, mikä peräpää tässä on sitten piirrettynä tähän kyllä. Ja tämähän on nyt siis ainakin mun korvaan tää on niinku siis sellainen hardcore-elokuvan klassikko, eli varmaan useimmat ihmiset, jotka on ikinä nähnyt tätä elokuvaa, niin tunnistaa nimen Debbie Does Dallas, eli tää on tämmönen hyvin rimmaava nimi kyllä ja kaikin puolin semmonen maineikas elokuva kyllä. En ollut ikinä kyllä nähnyt ja nyt sitten kun tää VCX niitten sublabel pisti sen Melusineen myynti, niin ajattelin, että tärskäytetään nyt sitten Debbie Does Dallasia sitten kun en ole sitä nähnyt. Ja kyseessähän on varsin perinteinen jynkky hardcore elokuva, että siinä oli tämä nainen, joka näyttelee Debbie sitten, mikä se nyt olikaan, oliko se justiin toi Misty Winter, ei kun Bambi Woods on sitten tämä ja ihan nätti liikka ja juoni, jos se nyt halutaan kuulla, niin on se, että Debbie saa jonkun, oliko se stipendin sitten, että lähtikö se nyt sitten Dallasiin, sai sieltä opiskelupaikan. Se ei vitti yksin mennä siihen sitten, eikä sillä ole rahaa lähteä, niin onneksi hänellä on sitten tämmöisiä cheerleader-kavereita sitten naispuolisia, joka innokkaana lähtee auttamaan Debbieä sitten siihen, että hän saa rahaa. Ja oikeastaan ne auttaa niin hyvin tässä rahan saannissa, että ne itsekin pääsee lähteä sitten mukaan. Eli toisin sanoen ne myyvät persettä erilaisille miehille sitten, joita tällä paikkakunnalla niin innokkaasti sitten heitä haluavat sitten kyllä. Robert Kermanikin näytteli tässä Cannibal Holocaustissa sitten, mutta ei tässä nyt kyllä ihan oikeasti kauheasti kotikerrottavaa kyllä ole, että aika perus sanon minä kyllä on tämä Debbie Does Dallas, että on näitä nyt jonkun verran tullut katsottua näitä Vinegar Syndromen Classic Hardcore, niin aika perus se oli kyllä, sanotaan nyt 3 tähteä siinä omassa lajissa. Ja tajusin, että mullahan oli tää tämmönen Debbie Does Dallas 2 sitten, tää on ollut vähän kauemmin. Ja tää oli P-Karaman julkaisu ja en muista tästä kyllä yhtään mitään, mutta vähän luulisin, että tää Bambi Woods palaa tähän ja ihan samanlainen perusjynkky tässä olikin. Tässä oli Ron Jeremykin sitten tämän Bambi Woodsin kanssa, mutta tää ei siis tullut tästä paketista, tää vaan oli siinä sitten. Ja tietäkää se, että sekin on julkaistu kyllä sitten Vinegar Syndromen toimesta. Mä tykkään siitä, että nämä saman niin tää kansityyli on, ne on ihastuttavasti pitänyt tämän saman tyylisenä, tämän kansityylin tässä kyllä, 1. ja 2. sitten. Hienoa asiakaspalvelua kyllä. Sitten oli tietysti perus Agfaa sitten Blast of Girls ja sitten sen lisäksi tässä elokuvassa on The Girl, The Body and The Bill. Nämä oli Herschell Gordon Lewisin elokuvia. Jos muistatte kuka on Herschell Gordon Lewis, niin se on se mies, joka on käytännössä keksinyt gore-elokuvan sitten. Ei nyt varmaan keksinyt, mutta teki siitä sillain suosittua ainakin Grindhouse-piireissä sitten. Blood Feast, Gore Girls. Mitä kaikkea siltä nyt tulikaan sitten, 2000 Maniacs ja mitä kaikkea. Mutta se teki myös muitakin elokuvia kuin pelkkiä gore-elokuvia. Ja tässä oli semmosia elokuvia, 2 näitä tämmöisiä Grindhouse-elokuvia, mitä en kyllä ollut ennen nähnyt. Ja Blast of Girls oli kyllä ihan hevon paskaa. Se oli kertoo tuosta bändistä, jota semmoinen manageri kusettaa. Ja siis tää jatkuu 90 minuuttia. Huonoa tämmöistä 60-luvun Beatles-tyylistä musiikkia. Selvästi tehty niinku vaan sitä varten, että saadaan täytettyä tää elokuva nuorisomusiikilla. Ja oli kyllä tosi paskaa kyllä. Hauskinta tässä oli se, kun toi Colonel Sanders, eli tiedätte, no ei kukaan tiedä tätä Suomessa 2026 vuonna. Colonel Sanders oli siis tää Kentucky Fried Chicken pikaruokaravintolan se niin kuin perustaja, keulahahmo sitten. Tai mä en tiedä, onko se perustaja, mutta ainakin keulahahmo sitten. Vähän niin kuin Ronald McDonald, mutta ilmeisesti Colonel Sanders oli sitten oikea tyyppi kuitenkin. Sellainen vanha papparainen, joka tykkää hengällä nuorison kanssa ja tarjoilla chicken wingsejä ja kaikennäköistä grillattua kanaa kaikille sitten. Se on ihan irrallinen kohtaus, tää bändi menee sinne, meneekö se Kentucky Fried Chickeniin siinä, sitten morjes, että tilataan kuule grillattua kanaa, ja sitten se kysyt, että ootte sitten bändi, että joo, kyllä ollaan bändi, että ollaan menossa niinku treenaa, että no kuulekaas, mä tarjoan teille kanat sitten, jos me ette pitää pienen keikan tohon mun
mun ravintolan takapihalle ja sitten se leikkautuu, ne soittaa siellä, lapset tanssii siellä ja se kokonainen biisi taas näytetään. Montakohan vitun biisiä tässä elokuvassa näytettiin kokonaan, niin kuin ihan liian monta, siis ihan yhden tähden hevon paskaa kyllä. No sanotaan puoli tähteä plussaa Colonel Sandersista sitten, mutta ei sitten yhtään enempää, ei tipu yhtään enempää enää kyllä tälle. Sitten tää toinen elokuva oli paljon parempi, joskin ei sekään kauhean hyvä ollut. The Body and the Pill, The Girl, The Body and the Pill oli siis tämmönen vähän niinku teini. No, miksi sanotaan, ei nyt teini-draamakaan ollut, mutta teini-elokuva sitten, teini-einareille tehty teini-elokuva, missä tämmöinen opettaja opettaa e-pillerin käyttöä sitten ja kaikkea niin rakastelutekniikoita, tai no ei nyt suoranaisesti, mutta siis tällainen niin seksi-elämä. Ja tällainen niin 60-luvun vai 50-luvun lopussa sitten, niin 67 vuonna on tehty, niin ei ollut se ihan vielä kauhean yleistä sitten tämmöinen, että se järkytti vanhempia tällä. Ja tästähän sitten, tää niinku pyörii sen ympärillä sellainen ihan hauskaa ajankuvaa ja sellainen, ihan nättejä tyttöjä tässä. Täällä ei ollut mitään seksielokuvia kyllä, että oliko tässä muuten vähän ala? Ei kyllä mun mielestä. Niin ihan ok, paljon parempi kuin toinen paskafilmi, mutta en nyt tällekään mitään niinku, mitään niinku kunniamerkkiä antaisi kyllä niinku, että tähän mä sanoisin. No 2 tähteä, 2,5 tähteä ehkä joo. Ja siinä oli hauskaa se, että ne pojat, mikä siellä mukaan high schoolissa, niin se oli ainakin joku 30 äijä. Niin joo, en kyllä usko pätkääkään, että mitä helvettiä, että ne on ollut niinku teini-ikäisiä. No nyt joku kysyy, että niinku, miksi sä oot nää ostanut sitten? No kun mä kerään tätä AGFA-sarjaa, eli tää on American Genre Film Archive, niin niillä on tosi kummallista matskua. Ei mut kaikkia on näitä, mutta niin kun, mulla on aika paljon AGFAa ja kyllä AGFA on aina AGFA, vaikka se olisikin hevon paskaa. Useimmat niistä on. Tää on AGFA numero 73, eli mitähän mä sanoisin? Olisiko mulla 30-40 AGFAa tai jotain semmoista, että kyllä niitä puuttuukin aika paljon sitten vielä. Mulla on muuten lista, pistän linkkiä tuohon mun leffoihin, jos haluatte mennä kattoon Videospaceista siitä sitten ja tehdä oman listanne sitten. Sitten tämmönen elokuva kuin Bacterion, ja tästä mä teinkin jo toisenlaisen videon sitten, eli tää on italialainen science fiction roska-elokuva, vähän splatteria tällä. Ei mennä nyt niin pitkälle tästä, kauheasti jutella tässä videosta tästä, koska kuvasin tosiaan VHS-videon tästä. Tää on Suomessakin julkaistu ja se on leikattu, tein vähän leikkausvertailua siinä ja tää oli tosiaan 4K Ultra HD Vinegar Syndromelta ja helvetin hyvän näköinen kuva kyllä. No itse elokuva nyt ei nyt mikään, tämä ei ole mikään Oscar-suoritus kyllä tämä elokuva, mutta ja oon nähnyt paljon parempiakin tämän genren edustajia, mutta no joo, kyllä näitä nyt ihan sillain kattelee, että en mä nyt oikein voi haukkuakaan ihan kauheasti, että niin kun, on nähnyt parempaakin, mutta niin kun, on nähnyt kyllä taatusti huonompaakin. Että toistaiseksi paras filmi kyllä, mitä tässä setissä sitten oli, että no kyllä mä 3 tähteä annan sille sitten, että niin kun, jos mä tuolle 2,5. Tämä oli vähän liikaa kyllä sille Girl and the Pillille 2,5. Mutta mennään nyt sillä, ei anneta nyt tällä jälkeenpäin muuttelemaan. Sanotaan 3 tähteä Panikille. Ja en osaa sanoa, että tuleeko tämä video ennen sitä mun VHS-video, missä Panic on mukana. Mutta toivottavasti tulee. Pistetään linkki ja sitten mä yritän muistaa pistää linkki, mutta en mä aina välttämättä muista sitä. Sitten oli kyllä huippuvilmi, oi, Snow Creature, ai että nää on näitä, mistä mä niin tykkään jo. Tää on siis Vinegar Syndromen Paramountilta lisensoima Vinegar Syndrome Labs numero 21 julkaisu. Eli Vinegar Syndrome Labs on tämmönen, missä ne julkaisee vähän enemmän tämmöstä kokeellisempaa elokuvaa sitten, voisiko niin sanoa. Ja tää olikin ihan sikahauska filmi. Mä odotin paljon ja sain vähän ehkä enemmänkin. Tän on ohjannut Miles Wilder, joka on ehkä vähemmän tunnettu veli Billy Wilderille sitten, joka on
mitä, oliko se muun muassa Spartakuksen vai Ben Hurin, kun se oli ohjannut. No kuitenkin tosi profiloitunut Hollywood-ohjaaja, kyllä vanhan ajan Hollywood-ohjaaja. Mutta se veli teki tämmöisiä science fiction elokuvia sitten ja Snow Creature kertoo vähän niin kuin King Kongissa, sama tarina, joukko tämmöisiä tiedemiehiä menee Himalajalle joku tutkimusmatkalle sitten ja en mä muista mitä ne meni tekemään, mutta ne alkuasukkaat sitten, ne vähän niin kuin ottaa sen retkikunnan omiin hallintaansa sitten, kun lumimies on käynyt varastamassa läheisestä kylästä naisia sitten, tai yhden naisen, ja ne menee eteen sitä, ja kyllä ne löytää Snow Creature, ja se onkin tämmöinen mies, joka on se on pukeutunut pyjamaan, mihin on semmoisia teipattu jotain turkiksi ja se on tosi onnettoman näköinen. Ja kyllä ne saa sitten Snowmanin kiinni ja ne tuo sen sitten Los Angelesiin sitten ja se oli hauska kohtaus, kun Snowman meinaa heti jäädä nakeliin siihen. Ne on kato tullissa siinä lentoasemalla. Mä en tajua, miten tämä elokuva antaa näin paljon ruutuaikaa tälle kohtaukselle. Se maahanmuuttoviranomaiset tuli, että hei. Teillä on tämmöinen Snow Creature, mutta eikö se ole sehän on selvästi joku äijä. Että onko se maahanmuuttaja vai onko tämä joku elukka? Sitten, no ei me oikein tiedä, että kyllä se varmaan joku eläin on. Jaa, no en tiedä, meidän täytyy kyllä selvittää tämä. Ja sitten kun se on siellä pidätyssellissä sitten, kun ne alkaa miettiä, että vittu, onko tämä elukka vai onko se niinku maahanmuuttaja, niin sitten se Snowman kerkiää jo karkaa ja se pakenee sitten Los Angelesin viemäriverkostoihin, josta sitten varjoista käsin se aina terrorisoi Los Angelelaisia. Siis tää on ihan uskomaton kalkkuna ja tää ehdottomasti, jos tää joskus tulee saataville, mä puollan ehdottomasti kyllä Cinemadromen ohjelmistoon. Tää on just semmonen elokuva, mikä pitäisi nähdä justiin, niin kuin tiiäksä, ihmisten, niin kuin midnight screeningissä niin sekalaisten ihmisten kanssa kyllä. Tässä sai nauraa kyllä, mutta on ihan varma, että olisin tykännyt tästä vielä paljon enemmän, jos tämän näkisi sillä isolta kankalta niin kuin elokuvateattereissa sitten, kulttielokuvanäytöksessä. Mä annan kyllä 3,5 tähteä tällä hetkellä. Aivan varmasti tämä olisi niin kuin sitten lähes täydellisyyttä hippova suoritus sitten Cinemadrome tai muussa ympäristössä sitten. Ja sitten lisää Agfaa sitten taas ja tää on tämmönen kuin Embalmer, eli mustien kauhuelokuva. Niin kuin paljon ennen, tää oli sitten samaan aikaan kun Boys in the Hood tuli, niin sitten tämä elokuvan tekijä nimeltä Astoriano Berry, sitten joka niinku se oli vissiin joku koulun opettaja, joku filmausluokan opettaja. Sitten oppilaiden kanssa teki monta tämmöistä niin lyhyt elokuvaa tai vähän pidempääkin elokuvaa. En tiedä, oliko Embalmer sitten niin hänen ensimmäinen pitkä elokuvansa, mutta ainakin tällä nimikkeellä sitten tätä mainostettiin. Eli tämä oli valitettavasti Videomasterilta vedetty ja tosi paskalla kuvalla ja valitettavasti tämä oli kyllä tosi paska filmi. Niin siis, jos sä nyt meinaat tehdä niin kuin slasher-elokuvan, niin sun pitäisi saada siihen jotain niin kuin, tiedätkö, jännitystä tai meininkiä, mitä tahansa. Tää on, niin kuin, suurin osa tästä elokuvasta on siihen, että nämä nuoret menee autiotaloon ja sitten ne ei vaan puhuu siellä. Ja siellä on se Embalmer-nimille äijä piiloutunut siellä ja sillä on se oma laboratorio siellä ja yrittääkö se nyt herättää sitten sukulaisia kuolleesta ja tällä. Ja, no, loppu oli ihan hauska twisti siinä, mutta niin se oli tosi laiha lohtu. Muuten ihan vitun tylsää elokuva. Siis pituus oli 86 minuuttia ja se tuntui varmasti puoli tuntia pidemmältä kyllä joo. Ei missään nimessä jatkoa. Ei ollut gore, ei mitään. Ei tässä mitään, mitä niin jäisi muistelemaan. Oliko tässä edes alastomuutta? En mä usko. Se olisi vähän kyseenalaista, jos joku koulun professori niin kuvaisi oppilaiden kanssa niin elokuvaa, jos pyytäisi niitä riisuutua. Niin ei ollut sitäkään kyllä joo. Aika paska kyllä oli. Mutta sen mä sanon, että tässä oli hyvä tässä Agfan julkaisussa sitten se, että tässä oli toisiakin sen filmejä. Joo, mä katoin kaikki, mä oon niin tyhmän. Niin, ne mitä ostetaan, niin katsotaan. Niin sitten tässä oli tää jotain lyhyt elokuvia, ne ei ollut kummallisia, mutta sitten oli tää The Black Beyond. Se oli tämmönen tieteiselokuva, että se tieteisantologia-elokuva. Tai tieteiskauhuantologia-elokuva. Oliko siinä nyt sitten 5 vai 6 eri tarinaa sitten,
missä oli muutamassa oli ainakin oli niinku joku avaruus oli jo siinä, niin se oli ihan hauska tämmönen blaxploitaatio skifi-homma. Se oli kiistatta paljon parempi kuin tää Embalmer sitten, sen katsoi niinku ihan mielellään kyllä. Ja se ei tainnut olla läheskään niin pitkä, joku 70 minuuttia. Niin, mutta en kyllä, siis 1 vitun tähti tälle Embalmerille ihan sukkana ja sitten se oli hyvä se skifi-homma, niin mä annan sille armostan, että annetaan nyt 2 tähteä sille sitten, että joo, mutta en suosittele kyllä, en missään olosuhteessa kyllä tommosta pökälettä kyllä kenellekään. Sitten olikin VSA:n aika, The Dead Boys Can't Fly, a film by Cecil Howard. Kuka on Cecil Howard ja mikä on Dead Boys Can't Fly? Oletko sinä asunut tynnyrissä, kun et tiedä näitä vastauksia? Voin kertoa, että et ole asunut tynnyrissä. Mullekin oli täysin uusi tuttavuus tämä kyseinen tekijä ja kyseinen elokuva. Tää oli kuitenkin elokuva, jossa siellä oli jo tämmönen joukko, 3 tämmöistä nuorisorikollista sitten, ja ne menee sitten linnoittautuu sitten sen toimistorakennukseen, joka on niin kuin mennyt jo puoliksi kiinni niin kuin Thanksgiving pyhien takia, ja sitten ne alkaa ryöstää niitä erilaisia liikkeitä, mitä siellä on, tai kaikkia yrityksiä, hammaslääkäriä ja kaikki tällä, ja näin. Mun pitäis tykätä tästä, tää on just semmonen mun tyylinen elokuva kyllä, mutta kun mä en vaan päässyt tästä kiinni. Siis tää on paikoin tosi nihilistinen, tosi väkivaltainen elokuva, tosi semmonen tympeä elokuva kyllä. Mutta sitten tässä on vastapainona kanssa tämmöstä, vähän tämmöstä, tää ottaa itseensä tosi vakavasti ja siis vähän tämmönen, tässä lukikin se, että jossain luki, että A Clockwork Orange of the 90s. Niin tässä elokuvan tekijät on selvästi yrittänyt olla paljon parempia kuin mitä ne on. Ne olisi pitänyt vaan tehdä tämmöistä ronskia väkivaltaviihdettä ja vähän huumoria siihen. Tää ottaa itseensä tosi vakavasti ja pyritään tekemään elämää suurempia roolisuorituksia tällaisia. Ehkä mä katson tätä väärällä asenteella tai jotain. Mä ihmettelin, että miksi mä nyt oikein tykkää tästä. Oli tässä nyt jotain verijuttuja, siis tosi väkivaltaisia, siis ajatuksena tosi ilkeitä juttuja. Esimerkiksi yhdeltä hammaslääkäriltä ne poraa hampaat veke, mutta ei tässä nyt mitään kauhean päräyttäviä gore-juttuja ollut. Että ne oli tehosteet joko minimalistisia ja huonoja, tai sekä että, tai sitten oli off-screeninä sitten kyllä. Ai niin, sen mä unohdin sanoa, että heitä vastassa sitten tätä nuoriso-kellopeli-appelsiini-jengiä siellä toimistorakennuksessa. Heidän vastassa on 2 Vietnam-veteraania. Toinen niistä on se joku aulan vahtimestari ja toinen niistä on sitten siivooja. Ja yhdessä ne sitten käyvät näitä vastaan. Ei, tosi hyvä idea. Mä tykkään tästä, mutta esimerkiksi samasta aiheesta, samankaltaisesta aiheesta, just joku mikä se oli, se Enemy Territory, se mikä Arrovi julkaisi vähän aikaa sitten, niin se oli ihan loistava. Tai sitten vaikkapa Roberta Findlayn toi Tenement, niin, tai Game of Survival, jompikumpi nimi, niin valitsen niistä, niin ne on paljon parempia elokuvia tästä samasta aiheesta. Tää jäi kyllä niin kutipiippuun, että ei mitään järkeä. Mutta ihan kiva nyt, että katselin tämän kyseisen elokuvan sitten. Onhan täällä tietysti sitten julistekin sisällä sitten, niin. Mutta elokuvana mä annan tälle, I don't know, ehkä just. Säkällä 2,5 tähteä kyllä. Kyllä varmaan joskus täytyy uudestaan katsoa, että olinko mä nyt oikeasti, oliko mä väärässä vai oliko se vaan, onko tämä moderni klassikko? Mä vähän veikkaan, että en mä oo väärässä. I'm never wrong, come on, I'm never wrong. Sitten olikin vastapainaksi nyt ihan loistava filmi, siis tää olisi sika hyvä. Tämä katsoin ensimmäisenä tästä boksista, eli The Gambler. Semmonen äijä on ohjannut kuin toi Karel Reich, onko se sitten joku puolalainen tai joku kummallinen nimi. Ja tää on The Gambler, eli James Caan esittää tämmöistä opettajaa sitten, joka alussa joutuu hirveeseen kuseen sitten, kun se huolimatta varoituksista, niin se vaan pelaa ja se häviää ihan sikana rahaa. Ja sitten yhtäkkiä se huomaa, että ai saakeli, että nyt mä oon 50 tonnia mafialle velkaa siitä sitten.
sillä on Paul Sorvino se mafiakaveri siinä sitten, että se vähän niin kuin vitsikkäästi niin, että hei, okei, me joudutaan kohta hakkaan sut, että voitko hommata ne rahat? Ja se on, että joo, hoituu. Ja koko elokuva oikeastaan sitä, että se yrittää hommata rahaa ja yrittää väistellä tätä niin kuin vastuuta siitä, että hän joutuu kohta tekemään tiliä tästä niin kuin mafialle ja näin. Tämä on 74 vuoden elokuva. Tämä on tosi 70-lukulainen. Tämä on hyvin tämmöinen niin kylmäkiskoinen ja pessimistinen elokuva ja James Caan vetää niin kuin ihan uskomattoman roolisuorituksen. Tämä oli tosiaan 4K ja tämä on näitä Cinematograph-julkaisuja, missä on tämmöinen samettinen tämä kirja täällä slipcoverin sisällä. Nämä on ihan sikasiistejä julkaisuja. Hyviä ekstroja oli myös filmianalyysejä tällä. Ja ehdottomasti suosittelen tätä elokuvaa kyllä niin kuin kaikille hyvän elokuvan ja 70-luvun elokuvan ystäville. En mä vitti mennä kauhean syvälle tähän juoneen, koska se on ehkä paljon palkitsevampaa sitten, jos itse katselette tämän. Mutta niin kuin, tää on ehkä semmoinen elokuva, mikä ei yleensä niin kuin kerää kauheasti huomiota. Tarkoitan, että siis ehkä vähän tunnettu elokuva sitten. Silloin kun James Caan kuoli, oliko se 2023 vai 2022, niin mä kattelin sen leffoja ja sitten tuli tää vastaan pirupakassa ja mä en ollut ikinä edes kuullut siitä ja katselin sen ja tykkäsin tosi paljon ja olin tosi ilahtunut, kun nyt sitten tuli Cinematographilta sitten tuli 4K-julkaisu siitä ja heti tärskäytin sen sitten kyllä oikein omaa hyllyyn. Sitten eikä kaduta yhtään. Helvetin hyvä kuvanlaatu ja tosi hyvä elokuva ja ajatuksia herättävä elokuva siis siitä, että mitä siinä lopussa tapahtuu. Itse asiassa kiinnostaisi kuulla teidän analyysejä siitä, että mistä se loppu kertoo kyllä. Mulla on aika hyvä kuva siitä, mutta en lähde kertomaan kyllä niin kuin sen enempää siitä sitten. Yhtään mitään sitten. Ja mun mielestä on hienoa, että tätä ei yhtään niin kuin selitetä, mikä tämän motiivit on, miksi se käyttäytyy sillä lailla, miten se käyttäytyy tässä. Että eikö se ole niin kuin yhtään itsesuojeluvaistoa tai mitään omaa tuntoa niin sanotusti, että ei, mutta kyllä se vähän sivuaa sen. Se sanotaan siinä se yhdessä kohtaa, se sanoo, että niin kuin, tiedätkö sitä, että jotkut pelurit pelaavat siksi, että niin. Annetaan vähän ymmärtää. Mutta hieno elokuva kyllä, ihan kevyesti 4 tähden elokuva. Ja jos nyt jonkun näistä katsot tämän katsauksen leffoista, niin katsohan toi Gambleri sitten, mä suosittelen sitä kyllä. Sitten oli kyllä niinku Demon Warppi, oi saatana, tätä mä odotin ehkä kaikkein eniten, koska traileri tästä oli ihan päräyttävä. Taas leffa, mistä en ole ikinä kuullutkaan sitten. Ja tää on tämmönen, George Kennedy näyttelee tämmöistä miestä, joka on lomalla mökillä sitten tyttärensä kanssa ja yhtäkkiä avaruus, tullut Bigfoot hyppää sitten mökin ovesta sisään ja kaappaa sen tyttären ja sitten George Kennedy lähtee metsään etsimään sitä. Sitten tässä on tämmönen nuorisoporukka kanssa, joka sitten joutuu tukkanuottelussa tämän Bigfootin kanssa sitten ja käykin ilmi, että siellä on vähän muutakin pelissä kuin Bigfoot, nimittäin se Bigfoot ei ole Bigfoot, vaan semmoinen alieni, joka pystyy hallitsemaan ihmisten mieliä ja se kerää semmoista zombien armeijaa, että se voi korjata avaruusaluksensa, joo. Tässä oli toi myös Scream Queen, ihana Scream-kinkku. Michelle Bauer oli tässä ja kyllä tissit oli heti paljaana siinä, ei siinä mitään. Ja hyvä kalkkuna meininkiä. Tää oli alun perin John Carl Buechleri piti olla ohjaama, mutta mä en tiedä, jotain se sai kenkää tai jotain lähti menee, mutta se oli sen tarina ja kaikkea. Ihan huomaa, että sen erikoistehosteet, ne on ainakin suunnittelemia John Carl Buechlerin, niin huomaa, että ne on hyvin hanskassa ne erikoistehosteet kyllä. Mä odotin tätä ehkä tästä boksista eniten, mutta oli tää ehkä vähän pettymys kuitenkin, että siis tää oli liian puhelias. Se oli niinku se ongelma, isoin ongelma mulle, että liian puhelias ja liian kliseisiä nämä nuorisohahmot. Jos tässä olisi vaan George Kennedy, Kirves ja Bigfoot ja Alien armeija, tämä olisi ollut varmasti klassikko kyllä. Mutta tällaisenään tämä oli vähän niin kuin liian tavanomainen ja liian tylsä. Ja siis vittu tämmöisen elokuvan niin kuin 92 minuuttia, niin kuin jos 92 minuuttia tuntuu vähän pitkältä, niin sitten tämän tyylinen elokuva niin ehkä tekee jotain väärin kyllä.
82 minuuttia. Lyhennetään näitä juttelukohtauksia. Mennään suoraan näihin hauskoihin kohtiin sitten. Että tässä kesti tosi kauan, että päästiin siihen itse asiaan sitten, kun alkuhomma oli käyty läpi. Mutta joo, ihan jees, ihan ok kalkkunafilmi, mutta ei tästä nyt varmaan meikäläisen suosikkia tuu. Että tässä oli tosiaan 4K Ultra HD ja Blu-ray ja hyvät ekstrat oli Michelle Bauerin haastattelu ja olisi ollut niin mahtavaa kuulla George Kennedyn mielipiteet tästä elokuvasta. Mutta se oli kyllä, täytyy sanoa, että siis respektit George Kennedylle, että tässä oli monta näiden niin kuin tekijöiden haastattelua ja monet sanoi sitä, että George Kennedy oli aivan mahtava äijä. Niin kuin, se ei ollut mitenkään sellainen niin kuin tämän yläpuolella tai mitään niin kuin viitannut, että tämä on roskaa, vaikka tämä mies on ollut onko se voittanut Oscarin ja ollut niin kuin kaikenlaisissa klassikkoelokuvissa aina niin kuin Cool Hand Lookessa ja Mies jalaston aseessa ja missä kaikissa se on vaikka kuinka monessa leffassa ollut, niin että ei yhtään niin kuin katsonut niin kuin, teksää pitkin nenänpäätä tämmöistä tuotantoa ja oli niin kuin tosi ystävällinen kaikille ja antoi nimmareita ja kertoi niin kuin juttuja muun muassa Clint Eastwoodin elokuvasta Eager Sanction ja näitä oli jotenkin aina niin lämminhenkistä kuulla tämmöisiä juttuja, kyllä. Demon Varpista. Mutta ehdottomasti paras näistä nyt sitten oli tämä Gambleri, kyllä oikeasti hyvä. Ja mikäs sitten olisi ollut huonoin kyllä? Kyllä mä sanoisin, että varmaan tämä Embalmeri oli kyllä kaikkein paskin kyllä. Ja sitä mä pelkäsin eniten, mutta kyllähän se nyt piti katsoa sitten. Ja ehkä yllättäjä näistä, paras yllättäjä tästä paketista niin oli Snow Creature. Mä osasin odottaa hauskaa ja hulvatonta, mutta ehkä sai jopa vähän enemmänkin sitä sitten. Kerrohan sieltä sitten katsomasta, että mitä haluaisit näistä sinä eniten katsoa ja oliko sulla jotain näistä. Mua kiinnostaa teidän mielipiteitä. Kysy ihmeessä, jos tuli jotain kysyttävää. Ja nyt, koska olette ollut noin hyvä yleisö, että siellä vieläkin jaksat katsella siellä, annetaanpa vielä bonuksena tähän vielä lisäbonuselokuva. Tää ei tullut tästä lootasta, vaan tää tuli sitten tuolta Error 444 lootasta, eli Error 44 on semmonen hyvin pieni amerikkalainen lafka, joka julkaisee silloin tällöin tosi kovaa matskua, eli nehän on pistänyt sen Run and Killin pihalla ja sitten Red to Killin, näitä kategori 3 klassikkoja, kyseenalaisia klassikoita ja semmoista ja aasialaista kamaa kyllä, japanilaisia filmejä. Ei mulla kaikkea ole, mutta tämän mä nyt hommasin, tää vaikutti tosi kiinnostavalta, että tää on tämmönen kuin Challenge of the Lady Ninja. Ja tää oli, jos en nyt väärin muista, niin tää oli taivanilainen elokuva. Eli tää oli ohjannut se äijä, mä en nyt sen enempää niin kuin tutkinut tätä asiaa, mutta semmonen kuin Lee Chonam. Ja muistaakseni Lee Chonam on ohjannut semmoisen elokuvan kuin Year of the Dragon, joka Suomessa julkaistiin nimellä Lohikäärme. Mulla on se VHS, mulla ei ole sitä nyt tässä, mutta eikä mä ole ihan varma, oliko se äijä, mutta nyt tuli ihan ulkomuistissa tämmönen juttu. Mutta tämä Lee Chonam on tehnyt monta elokuvaa ja tää on ehkä, no en mä ole kaikkia hänen elokuvia nähnyt, mutta tää on ihan viihdyttävä semmonen tosi patriottinen tämmöinen kung fu elokuva. Eli tässä on tämmöinen Lady Ninja, joka on sitten Japanissa ollut ninja-koulutuksessa ja sillä on semmoinen ilkeä velipuoli siinä sitten, joka on japanilaisten palveluksessa. Ja sitten semmoinen Trietori on kanssa sitten siellä Hongkongissa, joka työskentelee kiinalaista hallitusta vastaan. Ja nämä japanilaiset yrittää jotain kusimunatemppua siinä sitten, että ne yrittää saada jotain hallintaansa siinä sitten. Tämä on just tätä tyypillistä kung fu juonta sitten. Ja sitten tätä tarinaa tietysti ryydittävät sitten moninkertaiset tämmöiset ninja-taistelut sitten. Ja tää oli ehkä aavistuksen liian puhelias kyllä meikäläisen makuun, että enemmän olisi kaivannut toimintaa. Täällä on muuten just jotain tämmöisiä tarroja kanssa. Hienoja. Enemmän olisi kyllä kaivannut toimintaa ja tää on yllättävän tämmönen niin kuin poliittisesti kantaa ottava. Elikkä just niinku tosi japanilaisvastainen ja sitten niinku tätä niinku sisäpolitiikkaa pohti, että ja okei, sä työskentelet niiden kanssa, mutta okei, mutta me ollaan niitä hyviä tyyppejä, me ollaan niinku teitä vastaan ja täällä. Lopputäistely oli tosi hieno. Siinä oikeastaan noi ninja-tekniikat pääsi niinku huippuun. Just sitä semmoista mä olisin kaivannut enemmän, että itse asiassa tää Lady Ninja loppujen lopuksi ei edes ollut kauheasti tässä elokuvassa in action sitten, että
täytyy kyllä myöntää, että siis en tiedä mikä tuli, mutta siis nukahdin niin saakelin kovaa kesken tämän elokuvan kyllä, että jouduin kelaan niinku, varmaan niinku, ainakin puoli tuntia jouduin kelaan. Siis heräsin siihen, kun toi soitin oli mennyt jo pois päältä. Että kun oli filmi loppunut, sitten menu on pyörinyt liikaa ja sitten se sammuttaa itteensä. Niin soitin oli pois päältä ja sitten, mutta ei saakeli. Mä oon nukkunut, tiedätkö niinku miten tunnin ainakin jotain semmoista. Kelasin ja sitten tosiaan justiin siihen 90 tunnin kohdalle ja sitten okei jo. Tiedätkö kun sä nukut sillain, että semmoinen valveuni, tiedätkö, että sä kuulet osittain niitä asioita. Ja sitten mä niin tähän pysäytin, että okei, tää näyttää vielä tutulta, niin siihen pysäytin ja siitä katsoin loppuun sitten. Ja se loppu oli kyllä se paras juttu, että en mä nyt usko, että mä nyt menetin mitään oleellista. Ja tää täytyy joskus sitten katsoa. On hieno Special Edition, Limited Edition ja ainakin mulle ensimmäinen näistä Error 444, jossa olisi tämmönen niin kuin, miskä se sanotaan, stopboxi, tämmönen laatikko ja sikana kaikkea näitä booklet. Niin joo, täällä on julistekin siitä, näytetään julistekin vielä jo. Koska onhan tässä ihan hieno tämmönen hieno juliste art. Joo. Kuumia beibejä ja ninja-tekniikoita. Ei se siitä paljon paremmaksi voi mennä. Hyvä. Mutta tässä oli tällä kertaa tämmönen pikku video. Kerro tosiaan, niin kuin sanoin, niin kerro mielipiteesi tästä ja kerro sitten, jos on kysyttävää. Ja paina tykkää ja tilaa kanavaa, jos viittit, jos tykkäät tämän tyylisestä sisällöstä. Ja menehän tästä sitten katsomaan seuraavaa samantyylistä videoa, nimittäin näitä on jo jonkun verran tehty sitten. No niin, se on moro.